Ho, ho, ho! Merry Christmas! Merry Christmas! Tervetuloa tähän jouluisaan videosäkkijaksoon, missä käymme läpi vähän verisiä jouluelokuvia. Sen takia tämä nimi on Merry Christmas. No okei, ei nää nyt niin verisiä oikeastaan. Mä keksin tämän nimen tuossa saunassa vähän ennen, pari tuntia ennen kuin mä alan nyt nauhoittaa tätä. Ja se oli mun mielestä cool nimi, joten mennään sillä. Mutta ei huolta, kyllä näissä verisiäkin elokuvia kyllä piisaa sitten. Mennään katsomaan kohta. Sitä ennen haluaisin sanoa, että ensi viikolla niin jälleen kerran niin keskiviikkona tulee joulusäkin unboxausta, että jatketaan tuosta laatikosta, mikä mulla tuossa viime keskiviikkona oli auki tuossa, ja mites herkkua sieltä löytyykään. Ja sitten seuraavana lauantaina on sitten semmoinen vähän erikoisempi jakso, että elokuvat, jotka voisivat olla jouluelokuvia, että niin kuin, mitähän helvettiä se tarkoittaa, en mä tiedä, mutta niin kuin, kannattaa tulla katsomaan. Ja todellakin muistuttaisin siitä, että kannattaa tilata kanava, jos ei ole vielä tilauksessa, ja painaa niitä hälytyskellon kuvia siinä, että saat muistutuksen aina, kun tulee uusi video. No, mitä helvettiä, ei mitään, hei kuulkaa, ette te tule tätä jaarittelua katsomaan, vaan te tulitte katsomaan jouluelokuvia, erikoisia jouluelokuvia. No hei, mä otin tähän kyllä tämmösen niinkun, siis mä en oo aikaisemmin näin, siis ainakaan videosäkissä käsitellyt James Bondia. Elikkäs James Bond, hänen majesteettinsä salaisessa palveluksessa, elikkä George Lazenbyn ainoa Bondi. Ja tämä tuli vuonna 1969. Sean Connery oli lopettanut 007 hommat ja he tekivät sitten kuumeisesti etsivät uutta Bondia. Siis tämä Broccoli, eli Bondin tuottajat Albert Broccoli ja sitten kuka se toinen oli, se Harry Saltzman. Ja päätyivät sitten tämmöiseen henkilöön nimeltä George Lazenby, ja hän vähän niinku kusetti itteensä tähän Bondiin mukaan, että se pölli Sean Connerin puvun jostain puvustamosta ja meni sinne casting-tilaisuuteen vaan niinku sillai kaikkien huomaamatta, että joo okei, hei, mä kuulin, että teititte Bondia tällä, hän niinku periaatteessa niinku röyhkeydellään ja valehteli sen vielä myös sen, että onko hän käynyt onko hän ollut näyttelijä, ja sanoi, että se on Australiassa ollut näyttelijä, vaikka ei oikeasti ollut. Tämä mies ei ollut ikinä näytellyt mitään muuta kuin parissa mainoksessa, siis niinku, että niinku, tätä ei voi kyllä niinku kauhean suureksi näyttelykokemuksen puhua, ei todellakaan voi olla. Ja muutenkin ilmeisesti George Lazenby oli vähän douchebag, luuli vähän itsestään liikoja siellä kuvauspaikalla, oli vähän niin kuin ollakseen, mutta niin kuin se siitä, tämä jäi hänen ainoaksi Bondiksi, ja ymmärtääkseni mahdollisuus olisi ollut tehdä lisää, mutta ainakin George Lazenby itse sanoi, että Bondit on nykyään vähän, no se on ehkä vähän aikaansa elänyt ilmiö, että kun oli tullut Easy Rideria ja tämmöistä, niin hän ajatteli, että Bond ei varmasti enää ikinä tehdä lisää, joten hän ei jatkanut sitten tätä sopimusta sitten enää. No, en tiedä, siis kyllähän se nyt huomaa, siis mä kattelin tämän leffan tässä ihan justi, mulla on muuten, by the way, mulla on toinenkin VHS, tää on niin hyvä, että mulla ilmeisesti pitää olla peräti kahdesti tää, eli hänen majestittansa salaisessa palveluksessa. Tässä on Warner Home Video ja tässä on huikeasti harvinaisempi Esselten Hotel Video. Näitä niinku, okei, mennään kohta tuohon Hotel Video -mysteeriin, mutta niinku puhutaanpa hetki ennen sitä vielä elokuvasta, joka on mulla myös Blu-ray-levynä tässä. Ja tältä suomalaiselta Blu-raylta tai skandinaaviselta Blu-raylta meikäläinen tsiikas tämän Bond-elokuvan. Eli nyt päästään siihen, että miksi mä ylipäänsä puhun Bond-filmistä tästä. Koska tää on ainoa James Bond-elokuva, mikä sijoittuu niinku joulun aikoihin. Tää ei varmaan tuu mieleen, kun sä muistelet tätä elokuvaa. Mutta siinä selkeästi on, kun tää juoni on tässä, että Bond soluttautuu tämän Blofeldin tänne tämmöiseen niin kuin vuoristo retriittiin, missä se aivopesee nuoria naisia.
ja se antaa niille, niin kuin, on jouluaattoja, tai ainakin lähellä sitä, ja se antaa niille lahjaksi teidän rasian, minkä hän sitten on niin kuin ohjelmoinut heidän mieliin, että viekää tämä rasia sinne meni päin maailmaa meettekin, ja avatkaa se silloin, kun saatte puhelinsoito. Ja ilmeisesti tässä rasiassa on tämmöinen virus, joka tekee kaikesta, niin kuin karjasta ja kasveista tekee niin kuin tämmöistä, niin kuin, hedelmätöntä, eli eivät pysty enää lisääntyä sitten, että tämmöinen vähän niin kuin tämmöinen sterilisointivirus on tässä kyseessä. No virusta ei ikinä käytetä, koska Bond ratkaisee tilanteen, sorry spoileri, mutta siis se oikeasti voittaa ton Blofeldin, että niin kuin, jos mietitte sitä, että häviääkö Bondi, niin mä spoilasin sen kuitenkin. Mutta tosiaan, eli se niin kuin tää kiistatta, niin kuin siellä on joulukuusia täällä, kaikkia täällä vuoristomajassa ja tällä, joten sen takia mä valitsin sen tähän. Itse asiassa erittäin salainen Bondissa, siinä on kans vähän semmonen, kun ne on siellä Itävallan siellä Alpeilla tai siellä jossain, missä helvetissä ne onkaan siellä, mutta siinä on vähän semmoinen joulussa fiilis, mutta mun mielestä se ei sijoitu joulun aikaa, että se on niin kuin vain talvinen fiilis, mutta niin kuin kyllä se ehkä niin kuin, niin kuin, siis se voi olla, että se on joulun aikaan tai ei, mutta niin kuin sitä ei ainakaan sanota siinä, toisin kuin tässä selvästi sanotaan, että tämä on joulun. No, tässä oli se Blu-ray, minkä mä kattelin juuri teitä varten, ja itse asiassa vähän hikisiä leffanörttejäkin varten, kun me vähän live-lähetyksessä spoilattiin, että ensi keväänä aiotaan puhua James Bondeista vähän enemmänkin. Mutta mä nyt hikisten leffanörttien kanssa ei nyt näistä nauhoista niin pääse puhua. Niin, eli tässä tosiaan oli Warner Homen, toisen sukupolven Warner Homen video vuokrakasetti, koska siinä on toi Warner Bros. Logo on tossa toi tommonen sinipohjainen. Näkyykö se sinne nyt? No, mä zoomaan tosta sitten. Sinipohjainen Warner Bros. Logo, että siinä varmaan niin kuin aikaisempikin on. Joku tietää varmasti paremmin. Tää on vähän kämmäisessä kunnossa. Mutta niin kuin mä sanoin, tässä on tää Esselten Hotel Movie, ja tää on ihan täyttä timantia kyllä. Näitä niin kuin aikanaan niin kuin, teko hotelleissa esitettiin vieraille, tai vieraat sai ilmeisesti niin kuin, siellä hotellin niin kuin, omassa niin kuin, TV-verkossa tai jossain niin kuin, esitettiin niin kuin, videoita. Näitä hotellivideoita pyöritettiin. Tai sitten niitä sai sieltä respasta vuokrattua, jos sä menit hotelliin ja sieltä sai niinku erilaisia leffoja. Tässä on yllättävän paljon tässä sarjassa julkaistu filmejä, niinku kaikkein vähän niinku semmosia, niinku esimerkiksi yleensä perinteiset Bondit oli tohon aikaan Warner Home Video levittämiä, mutta ei niinku Esseltä video hoisi niinku nää hotellihommat sitten kotiin sitten tän saralta. Joo, siis jos löydätte näitä tämmöisiä Hotel Movie-labelillä varustettuja kasetteja, niin älkää ikinä epäröikö ottaa talteen, koska nämä on niinku erittäin harvinaista herkkuita. Mullakaan ei taida olla kuin kolme. Eli tämä Dead Fish 2, joka varmaan monelle kyllä kelpaisi, ja Roadhouse, joka sekin varmaan monelle kelpaisi. Mutta joo, muistakaa Hotel Movie ja muistakaa James Bond hänen majestittisessa salaisessa palveluksessa, joulubondi. Ei ole kauhean hyvä bondi mun mielestä, niin kuin mä kattelin sen justiin, niin kuin mä sanoin, niin ei. Josh Lazenby ei ole kauhean hyvä bondi, ihan oikeesti, niin vaikka monet vastarannan kiskit haluaa sanoa, että joo, ihan vitu hyvä bondi, ei oo. Se mies ei osaa oikeesti näytellä, niin kuin. Se kohtaus siinä lopussa, jos mä taas spoilaan, se kun hänen tuore morsiammeensa ammutaan sitten tai vaimo ammutaan siihen autoon, niin se on niin kuin tosi leimisti vedetty. Ja mä niin kuin mietin, että mitähän Sean Connery olisi saanut tästä irti, niin kuin ihan vitusti. Antaisin tälle leffalle niin 2,5 tähteä. Se toisin täytyy sanoa kyllä puolustukset, että silloin kun tapahtuu, ne toimintakohtaukset on tosi hyvin tehtyjä. Että ei siinä ja muuten toi teema musiikki on kyllä niin kuin aivan sika hyvä. Siis niin kuin ihan klassikko se. Se muuten kuulostaa vähän, ettei vaan Jerry Goldsmith olisi vähän matkinut tuota Rambon teemaan tuosta. Niin kuulostaa aika paljon kyllä niin kuin Rambot heme tolta kyllä. Mutta se siitä majesteetista. Seuraavaksi jouluelokuva numero 1. Invasion USA. Chuck Norris. Kukaan ei tunne olevansa turvassa.
Mikhail Rostov on vannonut tuhoamansa amerikkalaisen demokratian. Ja totta vieköön, Richard Lynchin esittämä Mikhail Rostov saapuu Amerikkaan tämmöisellä maihinnousualuksella, mikä on kuvattu täällä takakannessa. Mä en tiedä, minkä vitun takia ne selut tollain saapuu. No okei, ei siinä mitään. Ketään muuta ei tunnu kiinnostavan hänen tai löytämisensä ja tappamisen paitsi kuin Chuck Norrista. Kaikki muut on sieltä, hei, mitä helvettiä, sä hukkaat aikaa, ei täällä niinku tarve, ei täällä mitään terroista, joo, vaikka niinku joka puolella räjähtää. Ja siis se, mikä on hienonta tässä, miksi tää filmi on nyt valittu jouluelokuviin, niin se on se kohtaus, missä tota perheet koristelevat joulukuusia lähiössä, tämmöisessä oikein kunnon amerikkalaisessa nukkumalähiössä. Ja Mikhail Rostov saapuu joukkoinen paikalle ja sanoo toverilleen siinä sitten, että he tekivät tämän niin helpoksi. Ja ottaa sitten niin kuin singon sieltä ja alkaa ammuskelemaan näitä omakotitaloja paskaksi. Niin kuin oikeasti, niin mä oon sitä miettinyt monta kertaa, että niin kuin, come on, että jos sä haluat pistää oikeasti terroriaallolla niin kuin, tiedätkö sä, Amerikan polville, iske johonkin, missä sillä on merkitystä. Tiedätkö, esimerkiksi vaikka VTC-torneihin tai Pentagoniin tai no ehkä ydinvoimalaan tai johonkin semmoiseen, mutta ei. Mikhail Rostov iskee esikaupunkialueelle, ampuu siellä singolla. Ja sen jälkeen Mikhail Rostov siirtyy ostoskeskukseen ja siellä on selvästi joulumyynti käynnissä. Siellä on paljon porukkaa ja joulupukkeja ja joulukuusia ja tällä. Ja siellä alkaa rähinät, ne alkaa ammuskelemaan automaattiaseella ja kuinka ollakaan. Chuck Norris kuin Superman saapuu paikalle mikroutseine, jolla hän ei ikinä ammu ohi. Ja reiskii menevää ja kyllä niin kuin äijää kaatuu, äijää lakoa niin perkeleesti. Tää on hieno filmi, ehkä mun mielestä Chuck Norrisin, ellei paras, niin ainakin yksi parhaista kyllä helposti. Kyllä niin kuin. Tää on siis jouluelokuva, tää harvoin kyllä niin kuin sanotaan, että tää sijoittuu joulun aikaan. Mutta kun mä rupesin miettimään, että hei, hetkinen. Nehän räjäyttää sen esikaupunkialueen, missä on tota lapsia ja kaikkea joulukuusia, niin tää on pakko olla jouluelokuva, koska mikään ei saa joulumieltä niin paljon esiin kuin Chuck Norris kahden mikroutsin kanssa ja saa kuiskaamassa Mikhail Rostovin korvaan. It's time to die. Ernest saves Christmas! Niin, Ernest pelastaa joulun. No siis muistatte, kun mä sanoin, että tää oli ohjelman nimi oli Very Christmas, veriset jouluelokuvat. Minä valehtelin. Mä kusetin. God damn it, mä en kyllä turhan takia ole kattonut Ernestiä, että kyllähän mä Ernestistä teille tässä jaksossa puhun saatan. Koska niinku, siis tää oli aika tuskanen taival, kun mä Ernestin kattelin tästä, ja nimenomaan VHS:ltä, koska tätä mä en DVD:llä harmi kyllä omista, enkä tuu omistamaan. Tää on ilmeisesti saatavilla Jenkeistä myös Blu-rayna, mutta ei tämän pojan hyllystä, kyllä. Sitä on turha etsiä, kyllä. Ohoi. No siis ensinnäkin, joo, siis mä tajuan, että siis toi oli esimerkiksi tuolla Cinemassacren kanavalla, sattumalta ne puhu kans Ernest Saves Christmas, ja mä katsoin se pari päivää sitten, ja mä oon ihan samaa mieltä, mitä ne jätkät sanoi siitä, että tota, Ernest ei pelasta tässä mitään. No siis se on ihan samaa, mä ajattelin, että mitähän vittua tässä Ernest pelastaa, koska se Ernest vaan sekoilee, siis kaikki sen joulupukin vastoinkäymiset on Ernestin syytä. Niin kun ihan turha yhtään selittää mitään, että se on sympaattinen idiootti tällä, mitä kuitenkin asiat käy parhaimpäin, kääntyy parhaimpäin. Ei, vaan siis niin kun asiat olisi paljon paremmin ilman tätä ihmistä. Näin se on. Ja siis tää on niinku lasten komedia, tää on lasten filmi. Mä en missään vaiheessa nauran. Toki mä ymmärrän, että mä en oo ehkä välttämättä Ernestin niinku siitä ominta kohderyhmää ja lasten, yleensäkin joululasten elokuvien kohderyhmää, mutta siis mun on kyllä vaikea kyllä kuvitella, että pitääkö niinku semmoinen pieni lapsikaan tätä kauhean hauskana. Siis okei, okay, Jim Warner, se on hyvä vääntelemään naamaa ja imitoimaan kaiken näköistä juttuja, mutta niinku siis tässä se ei vaan ole kauhean hauska. Ja siis nämä on oikeastaan kaikki samanlaisia nämä Ernest-filmit. Mä oon nähnyt monta Ernest-filmiä niinku ihan oikeasti, siis niin surullista elämää mä vietän. Mä oon oikeasti katsonut näitä. Ja mulla on melkein kaikki nämä. Mitä multa puuttuu? Multa puuttuu toi se Ernest sekoilee taas. Ja sitten joku toinen. Mikä niistä oli? Siis kaksi. Melkein kaikki Ernestit on Suomessa julkaistu.
Ja kaksi niistä puuttuu multa. Ernest sekoilee taas ja sitten yksi niistä, oliko se koripallo Ernest tai joku semmonen. No anyways, ja sitten se Afrikan Ernesti, sitä ei ole julkaistu ilmeisesti Suomessa ollenkaan, mutta whatever, fuck it. Mutta niin kuin, vittu. Ja siis, no ehkä jossain määrin niin kuin paras filmi näistä saattaa olla toi Ernest Kahjojen Kingi, se Halloweenin juttu, mutta siis siinä on hienoja, ihan hienosti tehtyjä myrkyjä ja semmosia, mutta niin kuin, siis kyllähän nämä nyt on oikeasti aika paskaa. Siis ihan oikeasti, että jos joku niinku väittää, että niinku Ernestit on hyviä, niin se saattaa sanoa sen kyllä piruuttaa. Tai sitten sillä on niinku erittäin vahva nostalginen siinä. Ja kyllä mä mun mielestä pentuna näin muutama Ernestin, oliko Matchilla oli filmineltti, niin sieltä niitä tuli. Mutta ei mun mielestä Ernesti ei nyt mikään kauhean iso juttu Suomessa tainnut olla kyllä. Että en mä muista, että näissä kauheasti olisi ainakaan meidän pihoilla puhuttu kyllä. Että ihan varmaan senkin takia, että siis nämä on ihan perseistä. Siis nämä on huonoja filme. No anyway, tässä joo, siis se joulupukki saapuu tosiaan sinne Orlandoon ja sitten siellä on se äijä, mikä pitäisi olla se seuraaja tällä. Ja sitten se näyttelee niin kuin niissä jouluelokuvissa ja tällä. Se niin kuin mieluummin menee näyttelemään tai yrittää mennä näyttelemään tähän niin kuin siihen joulukauhufilmiin. Ja se on itse asiassa leffan paras kohtaus, kun näytetään siellä kuvauspaikalla. Siellä tulee semmoinen monsteri tulee sieltä ovesta sisään ja se äijä on sillä, että en mä halua sanoa sitä. Sen pitäisi sanoa, että you son of a bitch tai jotain semmoista, niin en mä voi semmoista sanoa. Niin vittu mikä mulkku. Niin kuin mä antaisin heti kenkään tommoselle, niin kuin, joka ei pysty edes sanoa ton verran. Niin kuin, siis, joo. Ja vielä niin kuin jollekin monster. Mä ymmärtäisin, että jollekin niin kuin, tiedätkö, killille sanoa you son of a bitch, mutta niin kuin, sen pitäisi sanoa niin kuin vastanäyttelijä, joka näyttelee monsteria, että niin kuin, mä en pysty sanoa sitä. Niin, joo, tää jätkä ei kauhean kauaa olisi. Mutta se oli leffan paras kohtaus. Ja lopun te voitte kuvitella sekoilua, ihan vitusti sekoilua. Lennetään reellä siellä lopussa ja missään ei oikeastaan mitään järkeä. Niin, tämä on hyvin semmoinen elokuva, että siis sä voit ihan hyvin niin kuin, tehdä ihan mitä muuta tahansa siinä. Niin kuin, että sä pystyt ihan hyvin seuraamaan sitä, vaikka sä niin kuin, selaisit puhelinta tai mitä muutakaan nyt voi tehdä noja tuolissa tuossa niin, sanoin, niin, leffaa katsellessa. Että, no. En voi missään nimessä suositella. Niin ja hei, Invasion USAlle totta kai täydet 4 tähteä Ernestille. No, yksi tähti. Ehkä 1,5 arvosta. Ihan vaan siitä, että niin kuin Ernest on Ernest. Sitten! Nyt aletaan pääseen tähän veriseen osastoon, eli Silent Night, Bloody Night. Tää tuli vähän yllätykseksi mulle, että siis mä aloin ensin katteleen tätä DVDtä, ja sitten mä ajattelin, voi vittu, onpas paska ääni tässä. En mä saa mitään selvä. Sitten jotain mä videospeissasin siinä filmien pyöritessä. Sitten mä tajusin, että hei hetkinen, mullahan on Coderet DVD tästä kanssa, että hey, life can be kinda cool sometimes, että jos on hyllyssä monta tuhatta filmiä, niin ei sitä aina tajua, että niin kun sulla on tämmönen double feature, missä on Invasion of the Blood Farmers ja Silent Night, Bloody Night double billinä siinä. No, mä kattelin tämän Coderet DVDn julkaiseman DVDn siitä sitten, ja eikä tääkään nyt mikään teknisen riemuvoitto ollut, että helvetin roskaisesta Grindhouse-filmistä tää on otettu tää masteri, mutta sehän sopii kyllä näihin tunnelmaan, koska tämä elokuva vuodelta 74 vai mitä se nyt olikaan, varmaan jotain semmoista, 72, joo, vuodelta 72, tää on ennen kaikkea tämmönen Grindhouse-trilleri, ja jos te ette tiedä mitä on Grindhouse, niin se on näitä amerikkalaisia elokuvateattereita, missä näytettiin non-stoppina tämmösiä niin kuin tämän tyylisiä filmejä. Exploitaatio, kauhua, karate ja sen tyylistä. Mutta tää on semmonen filmi, että tässä on tämmönen talo. Äijä karkaa mielisairaalasta ja sitten se talo on tyhjillään ja se menee sinne ja sieltä tulee kiinteistön välittäjä, se on ilmeisesti huijannut se ja sitten alkaa päätä putoileen tämän pienen tuppukylän näitä johtavia ihmisiä houkutellaan yksi toisensa jälkeen tänne autiotaloon ja siellä sitten murhaa ja hoitelee hänet. Ja tää on vähän tämmönen whodunit-meininki, mutta ei erityisen kiinnostava whodunit. Ja mä en siis ei todellakaan ole mikään whodunit-elokuvien ystävä. Mutta tässä oli tää Elm Street Hill Entertainmentin UK-DVD. Tää oli ihan huono, siis tosi huono ääni, ihan paska täyskuva.
suoraan videolta varmaan ei todellakaan hirveätä paskaa, mutta tää oli paljon parempi tosiaan tää Code Red. Ja tässä on Invasion of Blood Farmers, minkä mä varmaan joskus on myös katsonut. Joo, en mä oikein osaa sanoa tätä, että niin kun, en mä voi mitenkään kehua, että niin kun kannattaa katsoa, varsinkaan niin kun odottaa jouluaattoa, että ui, nyt mä katson jotain tosi kauheaa jouluelokuvaa, en mä sanois. Mutta niin kun näin kuriositeettina, ehkä olkaa ainakin tietoisia, että tämmönen elokuva on. Mä annan tälle kuitenkin enemmän kuin Ernestille, koska tässä oli edes jotain jännitettä, jotain katsottavaa, ja tää on ehkä enemmän mun tyyliä kuin Ernest, niin mä annan tälle kaksi joulutähteä. Super Jack! Ja sitten on vuorossa joulu! Very Christmas joulusäkki! Mitäs siellä voikaan olla? Oi! Tää on ehkä vähän veriset jouluja, mutta tää on aika vähän ehkä ilmiselvä valinta. Mutta toisaalta mä en oo puhunut tästä ja mä oon tästäkin odottanut puhuvani niin kuin tässä ohjelmassa, joten hei, to hell with it, antaa mennä. Elikkä Charles E. Sellierin filmi Silent Night, Deadly Night, eli suomeksi Jouluyö, Murhayö, aivan mahtava titteli, niin kuin tää on niin kuin ihan vitun jees titteli kyllä suomentajan tietänyt. Ja just tää kansi on just tämmönen, tää on oikein tämmönen videoväkivalta kansi, semmonen 80-luvun, missä tota noin, niin oli pukki kirveen kanssa sitten valko. Ei, nyt kun mä sanoin tän sama asia, niin mä muistan, onks mä tän jossain niin kuin, Unboxerissa käsitellyt Supersäkissä. En mä tiedä, voi olla. Ei, mä en millään pysty muistamaan kyllä mitään. Mutta hei, ei vittu, on mä tämän varmaan käsitellyt, mutta ei se mitään. Mulla on varmaan, se on varmaan monet, jotka ei ole kattonut näitä vanhoja, joten niin kun, jos mä oon kattonut, niin pistäkää kommenttikenttään se jakso, missä se on, niin mä katon. Ja katsotaan, kuinka samaa mieltä mä oon tästä. Mutta nyt teille, jotka siellä olette, ja nyt puhutaan tästä hetkestä, niin teille mä haluan lukea tämän takakannen, koska tää on ihan kauhea. Tää on oikeesti, tää on Very Christmas-matskua tää kyllä. On jouluvuonna 71. Maassa on rauha ja melkein kaikilla ihmisillä hyvä tahto, 3. Nuori poika katsoo, kuinka hänen vanhempansa teurastetaan. Pojan isä pääsee hengistään nopeasti ja kivuttomasti pistolin luodin tunkeutuessa hänen päähänsä. Pojan äiti sitä vastoin on vähemmän onnekas. Ennen kuolemaansa hänet raiskataan, kidutetaan ja lopuksi silvotaan veitsellä. Poika katsoo koko ajan veritekoa, mutta ei ymmärrä. Ovatko hänen vanhempansa olleet kilttejä koko vuoden? Miksi sitten joulupukki rankaisee heitä ja ennen kaikkea miksi näin raasti? On jälleen joulu. On jälleen joulu, kirjoitusvirhe. On jälleen joulu, ja poika on nyt nuori täysikasvuinen. Hänen hyvä käytönsä herättää ihmisissä luottamusta. Myös lapset pitävät hänestä. Hän saa luottamustehtäväkseen olla joulupukki töissään. Hän naamioituu siis kiltiksi joulupukiksi, ja samalla hänen päässään naksahtaa 3. Ihan mahtava story. Tälle pitäisi antaa kyllä joku palkkio. Tälle tota Video Express Skandinavia 86 takakannen kirjoittaja. Meidän tää on ihan hirveetä, niin siis kuvittele se joku nassikka on jossain jouluostoksilta. Hei, äiti, vuokrataanko filmi? Tässä on tämmönen jännä, niin äiti on kattonut. Oh shit, ei oo ihmekkää, että on vaadittu tämmöstä videosensuurilakia Suomeen sitten, kyllä. Vaikka ei oo niin kuin edes leffaa katsonut. Mutta ei hätää, tämä kasetti on siis täysin torsoksi saksittu. Scanvideo äijä on kyllä ollut valppaana siinä kohtaa, että onko niin kuin, näytetäänkö tässä mitään. Ei paljon näytetä kyllä yhtään mitään. Ja itse leffa nyt ihan keskinkertainen slasheri, jouluaiheinen slasheri, että se kestää tuhottoman kauan se, että päästään itse asiaan. Siinä niin kuin hukataan aikaa ihan perkeleesti siinä, niin kuin siinä nuorisokodissa ja missä on se ärsyttävä satana appedissa. Sä oikein heti kun se alkoi, se satana vittupää tulee siihen ruutuun, niin heti oikein toivotaan, että niin kuin katsoja toivoo, että se tapetaan. Ja sitten se on niin kuin vielä pettymys, se sitä ei edes tapeta. Se lähellä käy, mutta se ei edes tapeta tässä elokuvassa. Siksi ehkä kannattaa katsoa mieluummin tämä. Eli Silent Night, Deadly Night jatko-osa. Koska tämähän on siitä legendaarinen elokuva, että tämä
Tässä esitetään kaikki tämän elokuvan, ensimmäisen elokuvan parhaat kohtaukset. Ja tämä kakkonen, tämä on se, minkä mä tänä vuonna katoin, koska niin kuin nimenomaan siitä, että sillä verukkeella, tai mun ei tarvitse katsoa tätä ykköstä, koska tässä näytetään kaikki parhaat osat siitä. Joskin nämä, tässä on muuten Future-filmin, toi Future-filmin DVD tästä ensimmäisestä, joka on siis parempi hankinta, siis muuten kuin esteettisesti, siis tämähän on helvetin hieno kasetti, mutta siis tämä on leikkaamaton jo Andreet, että tämä DVD kyllä, että siinä niin kuin näytetään nämä siis jenkkien sensuurin vaatimat kohtaukset, mikä taas tässä versiossa, kun näytetään ykkösen kohtauksia, niin ne on R-rated versiosta, ne on leikattuina, mutta niin kuin niistä puuttuu muutamia sekunteja, mutta niin kuin, ja siis tämähän oli kauhean kohu, tämä jouduttiin vetämään, tämä levittäjä, amerikkalainen levittäjä joutui vetämään tämän, tämän ensimmäisen osan pois elokuvateatterista, koska sai niin paljon paskaa vanhempaan järjestäjiltä USA:ssa, että miksi te pilaatte lasten joulun tämmöisillä, niin kuin näillä julisteilla tämmöisillä, että niin kuin ihan kauheita tämmöinen. No, ei sitten enempää. Mutta tosiaan Silent Night, Deadly Night, se on ihan sika hyvä, helvetin hauska roskaleffa. Ja mistä toisesta kohtauksesta se on kuuluisa, niin se on tietysti Garbage Day. Siitä on tullut internet-meemiä. Tässä se on niinku Garbage Day. Että niinku, tää on aivan uskomaton näyttelijä tää, kuka näyttelee tätä Rickyä. Niinku, se niinku muutenkin tässä elokuvassa elehtii sillä Garbage Day. Joo. Pelkästään sen kohtauksen takia tämä elokuva ehdottomasti kannattaa katsella kyllä. Sehän muuten lukee täällä Future-filmin DVDn takakannessa, tuossa lukee Garbage Day, Ricky Caldwell. Ne kyllä nämä Future-filmin äijäkin on tietänyt kyllä, että mikä vetää porukkaa niin katsomoon. Totta kai, mikä olisikaan joulujakso verisistä elokuvista, jos ei siellä mainittaisi Trash Videon, eli meikäläisen filmiryhmän tekemää slasher-elokuvan klassikkoa vuodelta 2000, Murhapukki. Ja perkele, siinä on hieno filmi ja tässä on loppuun myyty DVD siitä. Tässä on myös toinen meidän slasher-filmi tai zombifilmi Loukku. Mutta niin kuin meikäläinen näyttelee murhapukkia tässä. Ja sitten mulla on semmosia one-linereita, kuten että piparin tuoksuista joulua ja tämän tyylistä ja näin poispäin. Se kannattaa katsoa YouTubesta. Mä pistän linkin tässä jossain tässä on. No, jos ei näy, jos te olette sosiaalisella laitteella, mikä ei näytä näitä tiedätkö, kuvaan liitettyjä linkkejä, niin mä pistän sen tuonne kuvaustekstiin, koska se on aina semmoinen joulun klassikkofilmi, mikä meidän leffoista kannattaa katsoa. Ja toinen on tietysti Juhlajätkien joulujakso, koska se on myöskin oivallista viihdettä, vaikka itse sen sanonkin. Semmosia oli tällä kertaa. Yeah! Katsotaanpas, minkälaista joulupostia tänne on saapunut sitten. Okidoki! Meillä on kommentti tähän mun taannoiseen uskomattomaan kirppispottiin. Ai saatana, mä oon vieläkin ihan mehuissani. Mutta Tempest sanoo siitä, että huikea löytö! Varsinkin kun tietää, että SPR:n kontti, joka on tuonkin paikan naapurissa, otan enää vastaan VHS-kasetteja, ja sama varmaan pätee moneen muukin paikalliseen kierrätyskeskukseen. Siksi näitä puljuja on hyvä valistaa edes sen verran, että ottaa vastaan ainakin isokoppaiset VHS-kasetit, joille yleensä löytyy aina ostaja, kunhan hinta on kohdallaan. Pienikoppaisia lastenelokuvia tai vuosituhannen vaihteen ryönää tuodaan näihin paikkoihin varmasti riesäksi asti. On aivan varma, että just sen takia varmaan monet näistä mestoista on lopettanut niiden ottamisen, koska sinne vaan kerääntyy just näitä tämmöisiä titanekkejä tai justiin näitä tämmöisiä, no mitä nyt justiin vuosituhannen vaihteen näitä tämmöisiä pienikoppaista ryönää, niin kuin, mikä jää hyllyyn, koska niin kuin, ei kukaan ei kerää semmoista. Ja niin kuin vaikka 10 sentillä myisi, niin ei se kelpaa kellekään, koska siitä on joka paikka täynnä, niitä annetaan ilmatteeksi. Joo. Mutta se on, jos siellä on tosiaan näitä tämmöisiä kirppistyyppejä tai niin kuin justiin SPR- tai kierrätyskeskustyyppejä, niin ottakaa vähän sitten niin kuin vanhemman näköiset leffat. Ja ne on, jos ne on isokoppaset, eli tämän tyyliset kopat, niin, niin ottakaa talteen ne, koska ei ikinä tiedä, että löytyykö sieltä jotain hyvää. Että. Ja sitten kannattaa tosiaan Facebookin sinne ryhmään, harvinaisten leffojen ostoryhmään, videoiden ostoryhmään, niin pistää kyselyä, että nyt olisi tämmöistä. Että saadaan nämä helmet talteen sieltä sitten, joo. Videosäkki 9 hirviöt syvyyksistä.
Jumie sanoa, hauskaa, että vuosi 89 nousi näin pinnalle. Kävin katsomassa tuon Leviathanin ihan elokuvissa silloin. Ei varmaan ollut mikään hitti kummiskaan. No en mä usko, ei varmaan ollutkaan. Deep Rising on ihan päräyttävän kova ja onhan se Sperekin ihan kiintoisa tiima huomioiden. Abyssin Directors Cutin näin ensimmäistä kertaa X-Langon tykönä jotain 93 ja se osti sen Tukholmasta laserlevyn. Oho, ihan järkyttävän hintaan. Yli 1000 markkaa per leffa. Äänet rulos OK pinnan altakin. Joo, no, mikä siinä? Hauskaa, että vedenalaiset monsterit on noinkin paljon kiinnostavaa. Siinä videolla on ihan hyvin määrä katsojia kyllä, että käykääpä katsoja, että on vielä nähnyt. Deep Rising, mä mietin Deep Risingin, olisiko se pitänyt kuulla siihen leffa tai video, mutta ei oikeastaan, koska se on ehkä menee enemmänkin kategoriaan jättiläishirviöt, ja muutenkaan siinä ei ole mitenkään niin kuin tukikohta missään oleellisessa osassa, mikä oli... Tämä oli mun yksi sääntö siinä, niin ei siinä mielessä ei kuulu siihen. Paska Hanska sanoo, Abyssista todellakin tarvittaisi Blu-ray. Niin. Hieno filmi, mulla on toi Leviathan ja Riff roikkunut hankintalistalla ihan helvetin kauan. Pitäisi ottaa asiakseen hommata ja katsella. Niin, ja juu, ihan loistava videoaihe. Vedenalaiset monsterifilmit on ihan huippusettiä. No kiitos. Deep Rising menisi ainakin tähän genreen. No just sanoin, että ei se oikein... Ei se oikein sovi tuohon. Marko Vuorinen vastaa pikkujoulun live-lähetykseen. Se kannattaa myös katsoa. Ei se elokuvan tasosta kerro, jos katsoja teatterissa on 3. Samoin suhtaudun YT-kanavaan ja miksen itseeni, mikä on aina yleisössä. Niin se pitää sanoa. Marko Vuorinen tietää, mistä puhuu. Että ei se ole katsoja, tai siis ei se ole itse elokuvan vika, vaan katsojien vika. Ja totuuselokuvasta vastaa siihen, kyse on aika pitkälle markkinoinnista. Valtaosa ihmisistä katsoo mitä tahansa paskaa, kunhan vaan sitä mainostetaan riittävästi. Moni helvetin kova leffa pyörii lähes tyhjille salille, koska niiden markkinointibudjetti on niin pieni. Ja se on totuus. No, joo, voi olla. Ja siis niin kuin semmoinen, tiedätkö, totta kai, jos elokuva on myös paska ja se on huonosti markkinointi, sekin auto. Mutta kyllähän ne, niin kuin vaikka olisi huonosti markkinointi, saattaa tulla semmoinen word of mouth. Jos se on tosi hyvä leffa, niin sekin saattaa toimia, mutta harvinaisen usein niin käy kyllä. Ja siihen Marko Vuorinen sanoo, eli vihjaan niin, että minun pitäisi markkinoida itseäni kätevänä nikkarina ja jovialana ja aina iloisella nallehahmoina, niin kuin Pikachu-tyylin, ettei suosion riitä, jos tasaisesti vittulan ennustan ja toivon nopeaa maailmanloppua ja vihaan kaikkia. Jaa, täytyy miettiä, on aina hienoa kuulla totuus. Jos kaikki puhuisi totta koko ajan, niin maailma vihdoinkin toimisi. Hier, Marko. Mahtava kommentti tähän, ja tähän on hyvä päättää tämä Very Christmas-jakso. Ja muistakaa sitten ensi viikolla tosiaan, niin puhutaan elokuvista, mitkä voisivat olla jouluelokuvia. Ja eli palataan silloin asioihin, tai sitä ennen myös keskiviikkona palataan jälleen kerran video joulusäkin pariin. Eli kyllähän tässä kuule niin kuin pärjätään ohjelmiston puolesta, eikö niin? Se on moro! Ei saada. Kurkku käy. Perkele. Kurkkua kuivaa niin vitusti, saatana. En juo kaljaa. Voisin hakea kokista. Tai sitten vettä.